Moro kaikille. Vuosi 2021 alkaa olleen kohtapuoli taputeltu ja jonkun verran tullut tuota kysymyksiä tässä ja tämmöistä, että voisi käydä tuota AC-Oulun vuotta vähän tarkemmin läpi ja tässä sitä ollaan ja istutaan ja käydään läpi sitä 10 vuotta edellisestä liigakaudesta Oulussa vierähtänyt pakko sanoa sen verran, että aika värikäs kausi, niin kuin varmasti kaikki tietää, ja paljon ehti tapahtua vuodessa. Että vaikka peli siellä kentällä on tietyllä tapaa samanlaista ja samoja asioita siellä yritetään tehdä, niin kyllä siinä Veikkausliigassa ja Ykkösessä on kuitenkin iso ero siinä kokonaisuudessa, mitä seuralta vaaditaan. Ja meidän seurassa käytännössä liigakokemus tosi vähäistä siellä kentällä tai valmennuksessa tai koko organisaatiossa ylipäätänsä oli, että vähän kaikki oltiin sillä nousijoita siinä ja ihmeteltiin, mitä sitä tapahtuu. Ja lähdettiin rakentamaan joukkuetta silloin heti nousun jälkeen ja siinä oli toki monenlaista epävarmuutta tämän koronatilanteen vuoksi ja tehtiin silloin realistinen budjetti ja sillä rakennettiin joukkue ja haastava kausihan se urheilullisesti oli ja lähti jo vähän niin kuin huonolta näyttää siinä talvella jo se homma ja keväällä sitten vähän jatkui se trendi siinä ja oli vähän itseluottamus kateissa. Kesällä onneksi sitten uusien hankintojen myötä niin saatiin korjattua tilannetta sen verran, että lopulta sitten kuitenkin tiukoissa karsinnoissa klaarattiin se Veikkausliigapaikka. Jos mietitään ihan niin kuin lukuja, niin AC-Oulun osakeyhtiön liikevaihto yli tuplaantui tilikauden aikana. Ykkösessä meillä oli semmoinen 580 000 suurin piirtein liikevaihtoja. Ja nyt tuossa marraskuun lopussa päättyneellä tilikaudella niin 1,3 miljoonaa taitaa olla lähellä se toteutunut liikevaihto. Että kyllä siinä niin kuin vuodessa todella paljon tapahtuu ihan jo niin kuin numeroiden puolesta. Sitten jos mietitään niin kuin tavallaan sitä, että mistä se raha tulee, niin yhteistyökumppanin myynti tietysti ykköseen verrattuna kasvo. Veikkausliigapaikka itsessään on kohtuullisen arvokas myös taloudellisesti, eli sieltä tulee näiden mediaoikeuksia ja yhteistyökumppanuuksia ja vastaavien kautta, niin kuitenkin aika merkittävä summa seuralle rahaa vuodessa. Vaikka pelattiin jokunen peli ilman yleisöä ja rajoituksilla, niin kuitenkin meillä kävi hyvin yleisöä ja kausikorttimyynti ja lipunmyynti totta kai edellisvuoteen ja ykkösen vuosiin verrattuna niin kasvoja. Ja muuta. Että sieltä se homma tulee. Meillä oli myös vuosi 2021 ensimmäinen, kun me vastattiin käytännössä täysin B-juniorijoukkueen ja reservijoukkueen toiminnasta. Eli yhteistyössä Olssin kanssa sarjapaikat edelleen Olssin hallussa, mutta käytännössä se arjen pyörittäminen ja taloudesta vastaaminen ja kaikki muu niin oli meidän harteilla. Eli tuli sitäkin myötä paljon uutta asiaa ja kehitettävää ja muuta. Ja tällä tavalla, mutta tolleen niin kuin isossa kuvassa, niin vaikka vuosi oli haastava ja siinä oli monenlaisia tapahtumia, oli tietenkin valmentajan vaihostakin ja kaikkea tämmöistä, missä sävy ei aina ollut positiivinen, mutta tolleen niin kuin isossa kuvassa, niin täytyy olla tosi tyytyväinen siihen, mitä me sitten lopulta saavutettiin. Ja nyt mennään sitten uutta vuotta kohti ja varmasti kaikki tässä organisaatiossa tietää paremmin Veikkausliigan vaatimukset nyt ja ollaan kokeneempia ja sillä tavalla on helpompi lähteä siihen seuraavaan kauteen rakentaa sitä. Totta kai se joukkue on se koko toiminnan ydin ja sen joukkueen pärjäämisen eteen kaikki tekee töitä, mutta siinä on tosi laajasti erilaisia alueita, mitä meidän pitää hanskata ja handlata ja tehdä yhä paremmin niitä juttuja, että meidän tavoitteet toteutuu. Ja tietenkin ihan minimitavoite ensi kaudelle on uusia jälleen se sarjapaikka. Ja tässä varmasti
hallituksen ja urheilupuolen kanssa käydään vielä tarkemmin sitä läpi, että mikä se sitten se lopullinen niin kuin tavoite seuralla itsessään ja joukkueella itsessään on, mutta kyllähän kilpaurheilussa lähdetään aina mahdollisimman hyvää sijoitusta hakemaan ja ollaan pyritty vahvistamaan joukkuetta ja Mako ja urheilupuolen valmennus siinä on tehnyt hyvää työtä, että on saatu tänne nyt houkuteltua uusia pelaajia ja toivottavasti semmoisia, jotka pystyy sitä meidän tasoa nostamaan. Jos mietitään niin ihan organisaation niin työntekijöiden lukumäärää, niin meillä on tässä kuitenkin käytännössä vuosi sitten, olin ainut, tai kaudella 2020 kun noustiin, niin oli ainut niin kuin työntekijä seurassa, täyspäiväinen työntekijä, joka ei niin kuin liittynyt sitten, tai ollut sieltä urheilupuolelta, että totta kai pelaajat ja valmentajat ja tämmöistä, mutta että nyt ollaan saatu organisaatiotakin kehitettyä tässä ja kasvatettua päätoimisten lukumäärää, niin se on ollut tosi tärkeää ja myös uutta, ja siinäkin on ollut paljon opittavaa ja muuta, että toivottavasti niin kuin, se näkyy sitten myöskin kaikessa tekemisessä seurassa, että päästään koko ajan ammattimaisemmaksi. Ja toki isoja hankkeita myös takana, eli tämä vieressä oleva Karamasala-areena oli ensimmäistä talvea nyt viime vuonna käytössä, ja nyt toinen talvi tässä lähtenyt, että päästään niin kuin harjoittelemaan huippuolosuhteissa joukkueen kanssa ja myös tietenkin koko oululainen juniorijalkapallo tästä ennen kaikkea hyötyy. Että Olssin kanssa toi tuohon saatiin pökkiin tehtyä ja se on ollut kyllä kovalla käytöllä. Stadion hanke eteni myöskin 2021 aikana aika vauhdikkaasti. Vaikka vähän loppumetreillä tulikin tähän vuoteen vielä haasteita, mutta uskon, että keväällä saadaan hommaa taas eteenpäin ja päästään niinku niitä meidän unelmia kohti myös noiden olosuhteiden kautta. Et se varmasti tuo seuralle sitten semmoisen seuraava askeleen, mikä me tarvitaan, että me voidaan vieläkin nousta lähemmäs sitä meidän strategiassa lukevaa visiota ja tavoitetta, eli suomalaista huippuseuraa. Meidän pitää olla olosuhteet kunnossa, talous kunnossa, se junioriputki kunnossa, valmennus kunnossa, kaikki asiat kunnossa. Totta kai talous tulee sitten sitä kautta, että meillä on erilaisia liiketoimintamalleja, millä me sitä rahaa saadaan. Se vaatii paljon töitä, mutta hyvältä näyttää senkin asiasuhteen, että mä oon hyvin luottavainen, että toivottavasti mahdollisimman nopeasti tänne se stadion saadaan ja muuta. Varmista paikkasi Raatissa. Osta liput kauppa.acoulu.fi. Yhteistyökumppanuuksista on tullut kysymyksiä ja mielenkiintoa herännyt. Aaseolla oli 2021 kaudella hieman laskentatavasta riippuen, mutta about 150 yhteistyökumppania. Ja määrä on kasvanut vuosittain tasaisesti. Ja me on myöskin totta kai kyselty kumppaneilta mielipiteitä ja kuulumisia ja semmoista palautetta, että me voitaisiin entistä paremmin palvella niitä meidän yhteistyökumppaneita. Ja palaute on ollut kuitenkin hyvää, että Aaseoulun mukaan pääsee kyllä kohtuu matalalla kynnyksellä, että me on yritetty tuotteistaa meidän juttu sillä tavalla, että oli sitten jättipörssiyhtiö tai pieni yhden miehenkin firma, niin kaikille löytyy sieltä semmoisia tuotteita, millä voi sitä meidän toimintaa tukea. Ja totta kai se yhteistyön tarkoituksena on se, että kaikki osapuolet siitä hyötyy. Ja siinä me ollaan myöskin onnistuttu, että varsinkin kumppanit, jotka itse on ollut aktiivisia meidän suuntaan, niin on löytänyt sitten niitä ihan todellisia hyötyjä siitä kumppanuudesta. Ja mielellään tietenkin otetaan lisää yhteistyökumppaneita tähän meidän juttuun mukaan, että mulle voi totta kai aina soittaa ja laittaa sähköpostia, niin aletaan sitten neuvottelemaan asioista. Että semmoisena ehkä uusimpana juttuna tässä nyt on ollut tämä mediapuolen kehittäminen meillä, että pystytään tarjoamaan kumppaneille erilaisia sisältöjä, joita he voi hyödyntää siinä ihan puhtaasti siinä omassakin liiketoiminnassaan, plus totta kai me halutaan sitten tuoda tavallaan niillä meidän tarinoilla sitten niitä kumppaneiden tarinoita esille, että siinä
yhteistyökumppanimyynnissä ja siinä ollaan kehitytty koko ajan ja uskon myöskin siinä vahvasti siihen nousuun, noususuhdanteeseen ja sen jatkumiseen. Että toki veikkausliigapaikka on myöskin sen kannalta tärkeää, mutta me ei niin kuin lähdetä siitä, että me oltaisiin niin kuin niitä kumppanuuksia rakentamassa jonkun sarjapaikan varaa, vaan yleensäkin se, että pystytään tarjoamaan kumppaneille sitä, mitä he tarvitsevat, oli se sarjataso mikä tahansa, mutta totta kai liigassa ne mahdollisuudet sitten on niin kuin paremmat toimia. Varmista paikkasi raatissa. Osta liput kauppa.acoulu.fi. Tähän en osaa itse asiassa tarkkaan vastata, mutta tämän hetken tieto on se, että ei näy liigakupin pelit ruudusta. Toki yritetään järjestää niistä sitten itse jonkunlainen mahdollisuus niitä katsella. Jos nyt pitäisi arvata, niin liveenä paikan päälle ei ehkä valitettavasti pääse kattoon pelejä. Että nyt näitä rajoituksia tässä on päällä. Katsotaan, lähteekö ne purkaantumaan, mutta tiedotetaan niistä sitten totta kai lisää. ACOulu pyrkii olemaan siellä, missä se strategia on laadittu. Eli meillähän on nettisivultakin löytyvä strategia. ACOulu haluaa olla suomalainen huippuseura meidän strategiakauden aikana. Ja 24 toki siihen ei enää pitkä aika ole, mutta lyhyessä ajassakin ehtii tapahtua paljon. Niin suomalainen huippuseura on ACOulun tavoite. Ja mitä se nyt sitten ihan käytännössä tarkoittaa, niin 24, jos meillä tosiaan se stadionhanke esimerkiksi olisi valmis, niin se olisi aivan huippujuttu. Jos hätyyteltäisiin europaikkoja tai europelipaikkoja Veikkausliigassa, eli ensin sinne Q-joukkoon ja siellä sitten lähteä rynnimään pikkuhiljaa sinne ihan mitallisijoille, niin siinä on kovasti tavoitetta. Totta kai parantaa tätä toimintaa kaikilla mahdollisilla mittareilla. Parantaa yhteistyötä alueen niin junioriseurojen kanssa ja saada sitä pelaajaputkea, mikä on nyt Olssi ja Ospan kanssa kuitenkin vahvistunut tässä koko ajan, niin sitä parantaa liikevaihtoa. Jos ei nyt ihan tuplata tuohon mennessä uudestaan, niin ainakin lähelle sitä, että me pystytään sitä kehitystä tekemään. Että se vaatii oikeasti rahaa se kehitystyö, että se ei tule ilman sitä. Jos lähdettäisiin nuista liikkeelle, niin eiköhän siinä olisi ihan hyvä tavoite. Tulee varmasti jollakin tavalla näkymään juhlaottelu ihan minimissään. Katsotaan, keksitäänkö muuta. Tässä on kyllä suunnittelutyötä tehty sen asian eteen, mutta tässä vaiheessa ei uskalla hirveästi mennä lupailemaan enempää kuin juhlaottelu. 20 vuotta tosiaan ACOulu pääsee teinistatuksesta jo eroon, että kyllä tässä on jonkun verran vuosien takana. Tarina keltaisten vieraspelipaitojen takaa on se, että haluttiin nostaa meidän yhteistyöseura Olssin värit mukaan siihen meidän juttuun ja siksi yksi syy oli ottaa keltaiset sitten vieraspelipaidat. Toinen sitten semmoinen ihan käytännön syy keltaisiin vieraspelipaitoihin on se, että Suomessa pelasi ja pelaa edelleenkin seuroja, joilla on mustavalkoraitaisia tai mustavalkoraitainen kotipaita, ja silloin yksi vuosi kävi vähän haastavaksi ja kävi ilmi silloin, että tuomarit ei hyväksy valkosta eikä meidän laivastosinistä paitaa sitten käytettäväksi mustavalkoista paitaa vastaan, eli myöskin tämmöinen ihan käytännön syy siihen, että ei tarvitse sitten kolmatta väriä ottaa niiden tai muutaman pelin takia, että AC Kajaani pelasi silloin ykkösessä yhden vuoden ainakin semmoisella mustavalkoisella ja tietenkin Tepsi Turussa ja tällä tavalla, niin siinä on tämmöinen tarina taustalla. Lähdetään parantamaan siitä edellisvuodesta, se on minimitavoite, ja varmasti käydään tässä vielä hallituksen ja urheilupuolen kanssa läpi sitä, että miten me se asetetaan sitten, mutta jos henkilökohtaisesti tässä nyt saa tämmöisen tavoitteen asettaa, niin kyllä mä lähden siitä, että me Q-joukossa pelataan. Tai Q-joukossa ollaan runkosarjan jälkeen. Ja sitten katsotaan, mihin se riittää sen jälkeen. Kyllä mä näkisin, että kaikki Oulusta maailmalle ponnistaneet pelaajat palaisi aina Ouluun. Eli näitä paluumuuttajia olisi sitten
tulossa, niin kuin tässä on kuitenkin seurassa on Hietasen Janne ja Nurmelan Mikaa, Heikkisen Mako, kumppanit Rafinha, jotka on niin kuin mittavaa uraa tehnyt ulkomailla ja sitten palannut Ouluun, niin kyllä mä toivon, että kaikki, jotka Oulusta ja AC-Oulusta on ponnistanut tuota eteenpäin, niin tulisi vielä sitten pelaamaan. Jokainen voi sitten miettiä nimiä, että ketä niitä vielä on tulematta takaisin. Ja varmasti osa pelaajista on semmoisia, jotka ei ole vielä edes lähtenyt Oulusta tai AC-Oulusta, mutta toivottavasti joskus palaavat. No, mä oon kuvaillut itseäni vähän jokaisessa asiassa sillä, että mä oon aika hyvä kaikessa, mutta en tosi hyvä missään. Pätee myös tähän urheilulajiin, eli kyllä suuri osa lajeista lähtee jollakin tavalla mulla, mutta en mä oikein tosi hyvä ole missään. No uinti on semmoinen, että sitä ei ole tullut kauheasti tehtyä ja siinä mä oon oikeasti aivan umpisurkea, että pysyn pinnalla jollakin tavalla, mutta tyyli on erittäin likainen, mutta siinä mä en kyllä ole hyvä, sen mä voi sanoa. Urheilua tulee harrastettua itsellä tosi paljon, että tuossa liikuntakeskus Hukassa tulee käytyä kuntosalilla ja sulkapalloa ja ryhmäliikuntaa, tennistä. Ja tällä hetkellä ihan semmoinen eniten aikaa vievä laji nyt talvella varsinkin on tuo padeeli, että meillä on hyvät pelit tässä Oulussa saatu pystyy. Siinä on entisiä huippu-urheilijoita ja vähän nykyisiäkin huippu-urheilijoita. Et se laji on kyllä semmoinen, mistä on innostunut aika paljon. Kesällä golfi. Ja en mä siinäkään kauhean hyvä ole valitettavasti. Kivempi olisi olla parempi kaikessa, mutta yritys on aina tapissa, että siitä se ei ole koskaan jäänyt mun kohdalla kiinni. Kyllä tässä vielä varmasti ensi vuoden puolella tulee jonkun verran pelaajasopimuksia julki. Että ihan viimeisiä viedään, mutta ihan täysin joukkue ei ole vielä valmis. Muutaman vuoden takaa ne meidän uusimmat tuotteet on. Fanituotteiden kehitystyö on menossa tällä hetkellä. Meillä on tavoitteena saada paljonkin uutta juttua sinne, mutta katsotaan mitä tuossa keväällä nyt viimeistään sitten saadaan aikaiseksi. Mutta voin luvata, että on tulossa uusia tuotteita ja vähän muutakin uutta kuviota siihen fanituotemyyntiin. Niin tähän en kyllä osaa vastata. Itse en konsolipelejä juuri pelaile, niin ei ole mulle ehkä semmoinen aihe, mikä hirveästi kiinnostaa, mutta totta kai olisi hieno joskus, kun sitä FIFAa pelaisi, niin kyllä se varmasti AC Oululla pitäisi pelata. Toki jos kaveri ottaa jonkun Bayernin vastaan, niin voi olla, että sitä joutuu ehkä vaihtamaan. Joo, parastahan tässä on kaikki. Eli kyllä mä tykkään tästä mun työstä tosi paljon, että vaikka niin kuin voisin sanoa, että en ole koskaan oikeastaan lomalla, joutuu aina vähän jotakin asiaa säätämään, että semmoisen on kuitenkin tottunut tässä ja toisaalta pääsee myös niitä omia vapaa-aikoja sitten tavallaan niin kuin käyttämään silleen, kun parhaaksi näkee ja milloin sitä tarvitsee, että on saanut hyvän semmoisen balanssin siihen, että milloin olla töissä ja milloin sitten ottaa vähän iisimmin. Mutta tämä yhteisö tietysti on se juttu, että joukkue aina vähän vaihtuu ja elää, mutta meillä on ihan mahtava niin kuin henki tässä seura ympärillä ja koko ajan tulee lisää tekijöitä ja halukkaita auttamaan AC-Oulun menestykseen. Että se on niin kuin varmasti semmoinen, niin kuin mikä nyt ykkösenä tulee mieleen. Mutta ihan niin kuin kokonaisuutena mä tykkään siitä, että tekee asioita hyvin ja näkee sen kehityksen, että mitä tulee. Ja totta kai välillä tulee ihan lunta tupaa ja kritiikkiäkin monesta suunnasta, niin siltikin mä koen, että pääasiassa on onnistunut siinä omassa työssä. Ja tietenkin kun tulee semmoisia onnistumisen fiiliksiä ja saa kiitosta siitä työstä, niin se tuntuu tosi kivalta. Ja siitä saa semmoisen niin kuin uuden niin kuin sytykkeen aina tehdä sitten seuraava asia. Että se on vähän ne ikiliikkuja. Että mä oon 33-vuotias ja 2005 on ensimmäisen pelaajasopimuksen AC-Oululle tehnyt ja siitä asti ollut
tai edustanut AC Oulua tietenkin vähän eri rooleissa, mutta tuota, kyllä siinä niin kuin aika lailla puolet elämästä on jo kulahtanut tässä seurassa, että katsotaan kuinka pitkään tässä pysyy hengissä ja jaksaa näitä hommia tehdä, että toistaiseksi ainakin ihan hyvältä vaikuttaa. Mutta tykkään työstä ja parasta on kaikki, mutta ennen kaikkea tämä yhteisö ja porukka. Kyllähän se vaikea asia on kerätä rahaa, eli saada se budjetti aina kasaan. Sitä ei suomalaisessa urheilussa ja urheilussa ylipäätänsä ja kuitenkin niin sitä rahaa ei niin kuin liiaksi asti ole. Että kyllä me niin kuin tosi pienillä resursseilla koitetaan saada mahdollisimman hyvää aikaiseksi. Se on niin kuin ylivoimaisesti vaikeinta. Totta kai sitten kun urheilu herättää niin kuin moneen muuhun alaan verrattuna vähän erilaisia tunteita, eli että kun se tuote on siellä kentällä ja sitten jos se peli ei kulje tai tulee jotakin muita ongelmia, niin se tavallaan tuntuu itsestäkin jotenkin sillä tavalla eriltä se ongelma kuin mitä se ehkä semmoisessa jossakin muussa työyhteisössä olisi. Se on niinku haaste, että se on niinku parasta myöskin siinä tai semmoinen niinku mahtava asia siinä, että kun sä katsot sen joukkueen peliä ja sitten kun ne voittaa ja sä saat siitä se voittajafiiliksen ja muuta, mutta sitten siinä on tavallaan se kolikon kääntöpuoli on sitten yhtä tuntuu tosi pahalta ne tappiot ja jos tulee pitempiä heikkoja jaksoja tai mitä tahansakaan, niin kyllä semmoisen niinku tavallaan se urheilun ja tunteiden käsitteleminen on myöskin hankalaa, että joskus nuorempana varsinkin niin tuli tosi raskaasti otettua ne tappiot ja sitä ajattelin jotenkin tosi niinkä vaikeasti ne asiat, mutta nykyään ehkä vähän enemmän pystyy katsomaan pitemmällä aikajänteellä, miten asiat menee. Varmasti voitaisiin tehdä nykyistä enemmän ja paremmin ja en sukkana osaa vastata, mutta tämmöiset erilaiset yhteisliput tai muut vastaavat edut voisi olla semmoinen konkreettinen keino tehdä. Pitkässä juoksussa niin varmasti vielä enemmän, kun saadaan tuo stadion tuohon rakennettua ja sieltä tulee paljon yhteisiä tiloja oululaisten seurojen käyttöön, niin siellä varmasti voidaan vieläkin sitten parantaa kaikkien seurojen, tietenkin myös Onssin kanssa sitä yhteistyötä, että nyt tavallaan niin oululaiset seurat on tällä hetkellä pikkusen niin ihan niin maantieteellisesti jo kaukana toisista, että ei ole mitään paikkaa, missä hirveästi kohdattaisiin muiden seurojen tai muiden lajienkaan edustajia. Mutta tosiaan niin koko oululaisen urheilun voisi vielä niin nivottaa paremmin yhteen ja siinä on varmasti paljon työsarkaa ja kaikilla on niissä omissa seuroissa kiireet ja pienet resurssit, niin se saattaa sitten monesti jää vähän jalakoihin. Mutta toivoisin ainakin sitten, että kun tuo stadion saa ja sinne tulisi sitten oululaisten futisseurojen toimistot ja siellä olisi ravintolat ja muuta, missä niin futisihmiset käy lounaalla ja pukuhuoneet siellä pelaajat olisi lähempänä toisiaan, niin kyllä mä uskon, että sieltä sitten se lähtee se homma rullaamaan vielä paremmin. Se on muuttunut ihan päälailleen tietysti, että nyt on kaikki tunnistaa kaupungilla ja muuta. Et rauhassa ei saa enää olla sen episodin jälkeen. Kiitos kysymyksistä ja pahoittelut sekaavista vastauksista. Ja haluan toivottaa AC Oulun puolesta oikein hyvää uutta vuotta kaikille ja Oulu on laivasta sinin. No sitten viimeinen kysymys on, että kumpi on kovempi juomaan, minä vai Nurmelan Mika? Ja vastaus on, että kumpikaan ei juo.